Mä menin ostamaan crossin. Ja tälle on ehtinyt käydä aika paljon jo mun aikana. Esimerkiksi tässä mä otin katteet pois ja tummen sinne takaisin, koska ne oli ihan haalistuneet. Sen jälkeen se näytti tältä. Ja sitten siihen ehti tulla käyntivika. Joten me katsottiin, onko ajatuksessa vika, ja se ei ollut siinä se vika yllättäen, joten nyt! Mä kävin nostamassa Motonetista isomman pääsuuttimen sekä tiivistepaperia tähän näin. Tosiaan tiiviste olisi tarkoitus tulla tänne väliin, kun täältä puuttuu. Ja tuonne noin se pääsuutin. No niin, tässä on tää uusi, vähän isompi pääsuutin. Katsellaan, että alkaisiko se toimimaan nyt, kun ei, oli vissiin bensansaannissa vähän ongelmaa. Mutta katsotaan, korjasko tämä tilanteen. Kohokammio alla. Ja tämähän on ärsyttävä, kun tää on niinku liian iso tähän. Joku Kiinan, niin tää ei varmaan kestä bensaa, mutta pitää koittaa se siihen saa, jos se jotenkin saa. No, ei se niin vaikea ollut. Se olisi koko package kasassa. Nyt vaan isketään se paikalleen tuonne paikalleen. Joo, siellä olisi kiinnityspultit kiinni ja tuosta näin. Enää tuu bensaletku kiinni ja menoksi. Joo, sehän näyttää hyvältä. Toivottavasti toimiikin. Joo, eiköhän katsotaan öljytilanne vielä niin kuin testaillaan. Se on hyvä. Niin, meinassa se tiiviste unohtua tietenkin. Pitäähän se sekin laittaa, ettei pääse öljyt enempää pihalle. No niin, tähän vielä keksitään uusi tiiviste. Tästä lähti, kun otin mä vanhan pois. Niin tuosta leikkaa sopivan siihen. Eiköhän se ole ihan hyvä. Nytpä se olisi niinku valmis käynnistystä varten ja pidetään sormet ristissä, että toimii. No niin, testataan. Otin tän tähän pihalle, että voi testata. Ei toimi. Tarvii vaan. Niin, se teki rossitenät vielä. Ei lähtenyt toimimaan. Kertokaa te, mikä tässä on vikana. Mutta ensi videossa varmaan jatkuu sitten tämä laittaminen, että se olisi siihen asti moro.